Mulla on hiccup. Missä se aina kun... Hei! Hiccup päältä mun suusta, jos Jumissa vai? Yritä oksentaa se. Seuraa nyt sormea. Hyvä! Jatka vaan seuraamista. Kohta se tulee. Pari tuntia myöhemmin. Nyt pärjää. Hyvä! Sillä sun pitää oksentaa se NYT nyt. Ja tässä vaiheessa on kuullut josta äkkiä vessaan oksentava. Hei, mitään sä... Päälle! Hei! Sairasta, Toothless! Mä käskin sun mennä vessaan. Pukas mun päälle kypärän ja... Kypärän? Mitä mä täällä mukaan teen? Sinä ollaan aika kömpelö. Mitä kömpelö mä mukaan? Okei. Lupaa pitää tätä päässä. Samana iltana, he. Hallitus! Tämä ei olla harjoitus! Mulla on hätää, kun sieltä tulee auttamaan nälkävinnoida kypätä. Apua! Mikä on Mä en hätänä? päästä alla. Hei, sulla on kypärä! Sulla on kypärä! En mä edes tarvitse tätä, kato nyt, ei mulla ole käynyt kukaan! Vai? No, toi oli vaan vahinko. Tai sitten sä oot vaan suunnitellut tän koko jutun, vai mitä? Okei, uskotaan. Käytän kypärää enkä ota tätä koskaan pois, hehe. Seuraavana aamuna, he. Hei, kato Toothless, mulla ei oo kypärää, eikä mulla käynyt mitään. Täs kypärä jäädä kotiin vai? Toothless.